Noniin, se pukkasreissua. Seuraavaksi lähdetään viikon kestävälle turneelle äijien kanssa. Katsotaan mihin päädytään, mitä kelissä näyttää, mitä pakataan mukaan. Seuraavaksi nähdään Juho. Lähdetään kohti Vaasan-satamaa. Sieltä nähdään Jarno, Rooma. Katsotaan mihin matka meitä vie. Vaasan satamasta paukuteltiinkin sitten Uumajaan. Lautta lähti 13.30 ja oli 17.30 paikallista aikaa perillä. Lautan ylitys maksoi noin 90 ja buffa päälle noin 30 €. Saaristolas buffa vedettiin siinä naamariin, vaikka ei sinne kovinkaan häävi ollutkaan. Hyvinhän tuon ajan saa tuolla kulumaan ja sitten päästiinkin jo kohti Ruotsin maaseutuun. Ajettiin Dorotean kautta kohti Huutingin kylää, missä meillä oli ensimmäinen yöpyminen. Lämpöä riitti ihan pirusti, ajettiin länttä kohti ja aurinkoa kohti ja mittari pyöri päällä 30 koko illan siitä. Hiljalleen maisemat rupesi rakentumaan sen näköiseksi, että alkoi pärjäämään myös vähän niin kuin sielun puolelta, vaikka fyysisesti tuo rupeama olikin melko rankka veto. No niin Juha, lähdetään nukkumaan. Jee! Täällä on ilmastointia kaikki. En tiedä, olisiko ei. Mikä on projekti? Täällä oli vastakappale korkannut tässä tuulilasissa ja ottaen nyt ihan irti oli liimannut ja sitä varten tuulilasi irti ja takaisin kiinni. Jarno huoltaa pottaa. Joo. Siihen kun se liimautus niin olisi hyvä. 30 lämmintä tällekin päivälle luvassa. Huutingin Mittiksessä ihmetellään. Eurooppa-tie 45 menee tässä. Tästä jatketaan ensin vähän etelää, josta lähdetään länteen kohti Trondheimia ja toivotaan, ettei paista kuoliaaksi. Ei muuta kuin matkaa. Huutingin kylästä lähdettiin sitten matkaan kohti Trondheimia, ruotsalaisista maalaismaisemista nautiskellen. Päivä paistui kirkkaasti ja aamupäivästä olikin siedettävä keli ajella. Mitä myöhäisemmäksi iltapäivällä mentiin, sitä kuumemmaksi ajo-olosuhteet muuttu. Mutta ihan miellyttävää ajamista, pieniä teitä pitkin. Pysähdyttiin paljon, nautittiin virvokkeita ja jäätelöitä. Sano vaan. Välillä kun on semmoista oikein mutkasta tietä, niin se on mukava sillä nätisti ja hengailla ja nauttia ajoista. Näin on, mutta tällä puolella tässä moottoripyörässä meillä on tämmönen tuulensuojainpleksi. Tällä puolella semmoista pleksiä ei enää ole, koska se tulee siis suoraan käkähtää. Ei oo mitään jäljellä enää. Tajuu missä ollaan, mutta tämmönen kyläpahanen täältä löytyy ja kyläkauppa. Niin nyt lähdetään ostoksille ja katsotaan mitä löytyy. Kahvia? Niin, otetaan kahvia. Totta kai otetaan kahvia. Joo, just minä. No niin, täällä on ruotsalaista käsin tehtyä taidetta. Stor kyrka klen tröst i fattighem. Eli iso on laiha lohtu köyhässä kodissa. Näinhän se on. Ja näinhän se on. Näin se on. Oho.
Kaupan pihalla me sitten huomattiin, että jarrun pyörä vähän kolkuttaa ja tarkemmin kun tutkittiin, niin huomattiin, että jarrulevy oli syönyt itsensä aika väljäksi ja päässyt liikkumaan kiinnityksestä aika reippaasti. Alettiin sitten etsiä jonkinnäköistä pajaa, mutta kesälomallahan kaikki oli. Omistajaa tällekään pajalle ei sitten löytynyt. Ja lite strul med ena motorcyklarna. Undrar har ni verktyg och sånt som man skulle kunna låna? Jossain kohtaa alkoi sit kuumuus vaikuttaa mielenterveyteen ja ajeltiin ympäriinsä etsiskelle jonkunnäköistä verstasta ja Östersundin länsipuolella on sitten sellainen paikka kuin Krokom, johon me eksyttiin Googlen perusteella ja sieltä käsin löydettiin sitten kelkkomyyjä, joka sattuu olemaan vielä kaiken lisäksi töissä vaimonsa kanssa. Päästiin lainaamaan hänen verstasta ja päästiin korjaamaan Jarnon jarrulevy kiinnitykset. Iso kiitos Speed Shop Krokomissa ja iso kiitos tietysti Traumalle korjaustoimenpiteistä. Vähän paljon 1,2. Eli siihen tarvitaan niin sitten 1,5 milliä per puoli. Matkan jatkuttua kuumuus alkoi hiljalleen olla aika sietämätöntä ja pitkästi yli 30 näytti mittaria. Tuulikaan ei siinä juurikaan viilentänyt. Luojan kiitos, löytyi aika neitsellinen uimapaikka Länsi-Ruotsin vuoristosta ja on aika paljon huonommissakin paikoissa joskus käynyt uimassa. Oi, jees. Sitten ylitettiin Norjan raja ja päästiin niin sanotusti pelipaikoille. Otettiin pikkusen pienempiä rajanylitys Sandvikan kautta. Se oli vähän lähempänä majoitusta. Maisemathan käytännössä muuttui saman tien kun raja ylitettiin ja päästiin nauttimaan tästä ihmeellisestä luonnosta, jota Norja meille tarjoaa. Yösiä oli varattu Inderöijän Sommarhotellista, eli kesähotelli, joka sitten paljastuikin olevansa koulu, jonkunnäköinen internaatti, ja tähän sopi meille oikein hyvin. Sieltä löytyi enemmän kuin mitä tarvittiin, huonesänky, suihku, keittiö, ja vieressä oli sitten myös kaupumaja, josta saatiin iltapalaverkit haettua. Täällä ollaan majoituksessa Sund Folkhögskola Inderöijässä. Eli kansankorkeakoulu vapaasti suomennettuna. Täällä fillarit odottaa. Mennäis kattoo nyt sisällä näyttää. Tästä meidän kerrokseen. Ja Ruume 204. Ei hassumpaa. Täältä kun oikein kurkistelee, niin merihän se siellä. Kyllä tästä on hyvä maksaa muutama euro ylimääräistä. Täällä me nyt istutaan. Koulussa. Opiskelijaboksissa. Ei vittu ryyppää täällä. No kiellettyä. Ei tippaa. Paha poika. Oho, kohta lähdetään piknikille. Piknikille syömään mitäs meillä on? Kusta ja paska. No niin. Seuraavaksi valmistuu voikkuli, leipi ja suupruuhka.